Arvoisat työeläkepäivän osanottajat, tässä tosiaan on tarkoitus vähän palata vielä taaksepäin, kun tämä uudistus on aika iso juttu ja sitä nyt tosiaan ajankohtaisesti käsitellään, mutta että otetaan nyt vielä kertauksen vuoksi sitä, mitä tapahtui silloin viime syksynä, kun sopimus tehtiin. Ja yritän tässä vähän avata, että ei ollut kysymys siitä, etteikö ollut vaihtoehtoja esille, että, ja niistä niin kuin osa sitten valittiin, ja yritän tässä nyt vähän avata sitä, että minkälaisia vaihtoehtoja oli esillä, ja osin myös sitten perustella sitä, että miksi valittiin juuri ne tavat, jotka valittiin. Viime vuonna johtopäätökset tässä samassa työeläkepäivässä uudistuksesta oli seuraavan näköiset. Kuukausieläkkeiden taso nousee, eläkemeno kasvaa hitaammin, ja maksua ei tarvinne aikoihin nostaa jo sovittua tasoa korkeammalle. Eläkkeelläoloaika pitenee nykyiseen verrattuna. Ja nämähän on kaikki sitten tällaisia keskiarvolukuja, että yksilötasolla voi tapahtua kyllä muutakin, mutta keskiarvoina tapahtuu näin. Ja kaiken kaikkiaan tämä uudistus vakauttaa eläkejärjestelmää ja siinä ikään kuin sivutuotteena myös parantaa julkisen talouden tasapainoa. Ja nämähän on kaikki positiivisia asioita. Ja no mikä se on se hinta, koska ilmaista lounasta ei ole. Hinta on sitten se, että tehdään työtä pidempään kuin mitä tällä hetkellä tehdään. Ja sitten eläkkeellä ollaan lyhyempi aika kuin ilman uudistusta. Tosin kyllä pitempi aika eläkkeellä kaiken todennäköisyyden mukaan kuin mitä siis tällä hetkellä ollaan eläkkeellä. Ja kaiken takanahan on tosiaan tämä tunnettu asia, että elinikä pitenee, joka varmaan voittopuolisesti on kaikkien mielestä hyvä asia. Ja se on myös asia, jota eläkejärjestelmässä ei voida olla ottamatta huomioon. Ja hyvä eläkejärjestelmä ottaa sen pitenemisen huomioon sit sillä tavalla, että pyritään säilyttämään riittävä eläketaso. Rahoitus on kunnossa, eli meno- ja maksukehitys pysyy hallinnassa. Ja myös niin, että ei siinä, varsinkaan siinä siirtymävaiheessa ei synny sitten yksilötason eikä myöskään sukupolvien välisiä kohtuuttomuuksia. Ja kaikki olisi hyvä pystyä tekemään sillä tavalla, että kansalaisten luottamus eläketurvaan säilyy tai jopa vahvenee. Muutos on aina sellainen, mitä hiukan ehkä pelätäänkin, niin sen tekeminen sillä tavalla, että ei liikaa peloteta, niin se on taitolaji. No mitä keinoja näiden valintojen takana oli käytettävissä? Tässä ei ole kaikki, mutta ehkä ne tärkeimmät. Eläkeikä, elinaikakerroin, palkansaajan maksu, vaikutus eläkepalkkaan, karttumisprosentit. Aloitetaan eläkeiästä. En tässä nyt sen kummemmin perustele, mutta se on erittäin looginen ja myös semmoinen elegantti niin kuin lähtökohta on se, että eläkeajan ja työntekoajan suhde säilyy ennallaan, jos elinikä muuttuu, tai tässä tapauksessa nyt odotettavissa on, että se pitenee. Tässä tietysti tarvitaan niin kuin se oletus, että lähtötilanne on jollakin tavalla kunnossa, että jos lähtötilanne on niin huono, että työurat ovat liian lyhyitä suhteessa eläkeaikaan, niin siinä tietysti pitää tehdä muutoksia, mutta jos lähtee siitä, että se lähtötilanne on kohdallaan, niin silloin tämä on erittäin looginen ratkaisu, ja se on myös ehkä niin kuin sukupolvien näkökulmastakin oikeudenmukainen siinä mielessä, että jokainen sukupolvi sitten ainakin keskiarvona käyttää sitten sitä elinajastaan suhteessa saman verran työaikaan ja eläkeaikaan. Ja kuvana esitettynä se voi olla tämän näköinen, että kun meillä on, jos lähtötilanne on jotain tällaista, työaika on tuo sininen ja eläkeaika sitten harmaalla oleva ja siinä on eläkeikä on jossakin kohtaa, niin sitten kun elinikä pitenee, niin eläkeikää siirretään sillä tavalla, että näiden kahden janan, siis tämän eläkeajan ja työajan suhde pysyy samana, riippumatta sitten mikä on tämä odotettavissa oleva elinaika. No mikä on eläkeaika suhteessa työntekoaikaan tällä hetkellä? Nyt seuraa huumoria. Työuran ja eläkeajan kultainen leikkaus. Te tunnette aika hyvin tämän kultaisen leikkauksen. Varmaankin sehän on sen tyyppinen idea, että jos otetaan tällaisia janoja esimerkiksi, niin siinä tuon eläkeaika jaetaan työajalla, saadaan joku luku, niin sen pitää olla sama kuin se, että työaika jaetaan sitten tällä työajan ja eläkeajan summalla, eli sanotaan nyt vaikka aikuisiällä. Ja tämä
kultainen leikkaus, ja hän esiintyy erittäin monissa paikoissa, taiteessa, luonnossa, matematiikassa, musiikissa. Ja jos nyt sitten katsoo todellista työuraa, todellista eläkkeelläoloaikaa eri maissa Euroopassakin, niin ne on siellä, eläkeaika on semmoinen reilu 20 vuotta, ja sitten työuraa on sitten siellä 35 vuoden paikkeilla. Ja se jakolaskuhan nyt antaa sitten semmoista vähän päälle 60% suhdetta eläkeajalle suhteessa työntekoaikaan, ja tämä kultaisen leikkauksen lukuarvo desimaalilukuna on tuo 0,618, eli pikkasen vajaa 62%, ja tämä niin kuin näyttäisi olevan jonkinnäköinen tämmöinen luonnonlaki myös eläkepuolella. No, jos me otetaan tämä niin kuin todellinen työntekoaika ja sitten todellinen eläkkeelläoloaika, niin ne on kuitenkin, ne on ihan hyviä tilastollisia käsitteitä ja kelpaa moneen asiaan, mutta ne on kuitenkin jossakin määrin epätäsmällisiä, niin epätäsmällisiä, että ne eivät eläkeiän pohjaksi oikein kunnolla kelpaa. Ja se, mitä nyt tässä uudistuksessa sitten ikään kuin korvikkeeksi tälle työura- tai eläkeaika per työura suhdeluvulle otettiin, niin oli sen näköistä, että sitä työuraa ei nyt varsinaisesti mitata, vaan mitataan sitten työaikaa, joka nyt sitten valittiin, että se alkaa tuossa 18 vuoden iässä, ja sitten työaika on sitten aina sinne eläkeaikaan, eläkeikään asti, ja sen jälkeen siitä jää sitten tuo eläkeaika, jota taas mitataan sillä elinaikaodotteella, joka silloin tulevaisuudessa vallitsee tuossa eläkeijän kohdalla. Siis mikä on se odotettavissa oleva keskimääräinen eläkkeelläoloaika eläkeijän täyttämisen jälkeen. Ja tämä halutaan pitää sitten siinä vakiosuhteessa, johon päästään noin 2025 suhteessa työaikaan, eli 18 vuotta eläkeikään asti, joka siinä 2027 on siis, on tuo eläkeikä on se 65 vuotta. Siinä olisi tietysti tuon 18 vuoden tilalle voinut jonkun toisenkin ottaa, sillä nyt ei niin kovin suurta merkitystä ole, että onko se esimerkiksi 17 tai 18 tai 23, että mitä korkeampi se luku on, niin sitä tarkemmin, tai sanotaan sitä pikkasen ennen, jos sitä siirtää tuonne tästä kuvasta niin kuin oikealle päin, niin se tarkoittaa, että tuo eläkeikä nousisi pikkasen nopeammin, mutta erotus ei ole kovin suuri. No, kun se eläkeikä sidottiin elinaikaan, niin miksi sitten vielä kumminkin tarvittaa elinaikakerroin? Tässä on siis se pedagoginen osuus, että meillä on kaksi keinoa noin lähtökohtaisesti reagoida tähän eliniän pitenemiseen eläkejärjestelmässä. Puututaan siihen eläkkeen määrään, joka tekniikka meillä on tämä elinaikakerroin, tai sitten siirretään sitä eläkeikää eliniän kasvaessa eteenpäin. Ja nyt tämä meidän nykyinen, siis nyt tällä hetkellä voimassa oleva systeemi on semmoinen, että eläkeikä siis se 63 ei nouse, kun elinikä pitenee. Ja siinä tapauksessa se koko se paine, mikä eliniän kasvusta tulee, niin se kohdistuu siihen elinaikakertoimeen. Et jos meillä on siis tämänhetkinen tilanne on jotain tämän näköistä, tuo keltainen viivotettu alue kuvaa sen eläkkeen suuruutta. Kun elinikä pitenee, eläkeikä pidetään ennallaan, niin silloin tuo keltaisen laatikon osoittama kokonaisrahamäärä, joka eläkeaikana maksetaan, niin se pitää vaan sitten niin kuin levittää koko tuolle alueelle. Eli eläke pienenee, ja se tekniikka, millä tämä tehdään, on tämä elinaikakerroin. No, sitten on toinen ääripää, että jos siirretäänkin sitä eläkeikää ihan yksi yhteen sen suhteessa, miten elinikä pitenee, niin silloin sitä elinaikakerrointa ei tarvita ollenkaan. Siis lähtötilanne edelleen tuo sama. Ja kun elinikä pitenee, niin se pidetään se eläkeaika ennallaan. Tämä on esimerkiksi Tanskassa valittu ratkaisu. No, silloin se tarkoittaa, että nuo eläkerahat riittää ihan yhtä lailla sen eläkeajan eläkkeisiin kuin lähtötilanteessakin. Ja itse asiassa tuo alimmainen laatikko on pikkasen korkeampikin kuin tuo ylempi laatikko johtuen siitä, että kun työaika on pidempi, niin silloin sitä eläkettä ehtii karttuakin vähän enemmän, jos ei puututa siis karttumisprosentteihin. No, sitten jos tämä eläkeikä nousee, kuitenkin nousee eliniän kasvaessa, mutta ei sitten niin kuin yksi yhteen, siis yksi vuosi eliniässä, yksi vuosi eläkeiässä, niin silloin se eläkeaika tosiaan pitenee, ja siinä tarvitaan sitten se elinaikakerroin, se kompensoimaan sitten se eläkeajan lyhempi pidentyminen kuin mitä se on siinä lähtötilanteessa. Eli jälleen tässä on tuo alkutilanne,
Ja kun elinikä pitenee, niin tämän valitun mallin mukaisesti eläkeikä nousee, mutta myös tämä eläkeaika pitenee. Ja tuo alkuperäinen laatikko, se täytyy niin kuin sitten levittää tuolle pidemmälle eläkeajalle, mutta kun se ei pitene niin paljon kuin siinä lähtötilanteessa, niin silloin elinaikakerranta voidaan sitten lieventää, tai itse asiassa logiikan vuoksi sitä pitääkin lieventää. Ja näin tässä uudistuksessa siis tehtiin. No sitten tämä palkansaajamaksun vaikutus eläkepalkkaan, toisaalta karttumisprosentit. Nythän se palkansaajamaksu ei ole mukana eläkepalkassa, ja sillä se on ihan niin kuin täysin perusteltu juttu. En käy sitä nyt tässä perustelemaan, mutta se toisaalta sitä pidetään, se on monimutkainen, kieltämättä se monimutkaista eläkejärjestelmää, ja on varmaan aika vaikeasti ymmärrettäväkin monen mielestä. Ja se, että se sitten otetaan mukaan tähän eläkepalkkaan, niin se ilman muuta selkeyttää järjestelmää ja sen ymmärrettävyyttä parantaa. No se palkansaajamaksu on suuruusluokkaa 6% palkasta, niin silloinhan se tarkoittaa tietysti, että sitten pitkän ajan päälle niitä eläketasokin nousee sen 6% verran. Ja silloin herää kysymys, että mistä saadaan rahoitus. No yksi teknisesti ihan käyttökelpoinen keino on se, että okei, että kun meillä on sitten se 1,5% karttuma per vuosi, niin pienennetään sitä 1,5. Ja se voisi olla, että se olisi joku 1,4 riittäisi silloin mutta siinä se on, sanotaan, että se on ainakin psykologisesti ehkä vähän hankala juttu, että kun se 1,5 on nyt jotenkin niin iskostunut kaikkien mieleen, että sen verran sitä eläkettä per vuosi kertyy, niin se on ei ole ehkä ihan viisasta käyttää sitä keinoa. No nyt tässä tällä hetkellähän on näitä korotettuja karttumia siellä iäkkäämmässä päässä. No niitä voidaan pienentää tai poistaa, mutta se ei yksinään riitä tämän 6% eläketason nousun rahoittamiseen. No sitten ei oteta taannehtivaa voimaantuloa, eli se tulee 2017 alusta voimaan ja täysmääräisesti sitten vuonna 2000 syntyneiden osalla sitten vaikuttaa. No, tämä on sinänsä ihan ok ja muun muassa siitä syystä, että se nyt nuorempia ikäluokkia suosii, joka taas on se perusteltua sillä, että eläketaso suhteessa palkkoihin kuitenkin myös tämän uudistuksen jälkeen näyttäisi hiukan alentuvan. Mutta tämä nyt ei tietenkään yksinään riitä jo siitä syystä, että sitten siellä noin vuonna 2100 niin 6% on tullut täysin kuitenkin voimaan. No sitten on tietysti sitäkin voi kysyä, että olisiko se elinaikakertoimen lievennys, tehtäisikö se jo sitten tässä siinä vaiheessa, kun eläkeikä nousee 6-3-6-5, ilman että sitä on sidottu siihen elinajan pituuteen. No se on no menomielessä, se on suurin piirtein saman arvoinen kuin tämän palkansaajamaksun mukaanotto eläkepalkkaan, eli noin 6%. No tätä ei otettu, että katsottiin viisaammaksi ja fiksummaksi tämän palkansaajamaksun vähentämisen poistaminen, mutta sitten näitä nimenomaan sitten näitä siirtymävaiheessa olevia ikäluokkia, niillä joilla tämä siis se eläkeikä nousee siihen 6-5 nyt sen taulukon mukaan, niin sitä vaikutusta, joka siitä tulee, niin sitä sitten lievennettiin sillä, että jätettiin se 1,7% korotettu karttuma joksikin aikaa voimaan. No niin, sitten on ETK saamassa palautteessa tullut ilmi, että viime vuonna kun sanoin, että tämä on semmoinen win-win-win tilanne, niin sitä liiankin paljon ETK kehui tätä uudistusta, että siinä nyt ei niin kuin kukaan häviä ja pelkkää etujen heikennys tähän tämä on. Ja tietenkin on näin, että kyllä on siis varmaan sellaisia odotuksia ja tilanteita, missä voidaan katsoa, että vähintään ne odotukset on niin kuin ehkä olleet toisenlaisia kuin mitä tästä uudistuksesta tulee. No tämä on tietysti ihan niin kuin selvä juttu, että kun eläkeikä nousee, niin eihän kaikki jaksa sitten tai eivät voi jatkaa sitten siihen korotettuun eläkeikään. No sehän on tietysti tämän alemmankin eläkeikän tilanteessa mahdollista, että työkyvyttömyyseläkkeelle jää edelleen aika suuri osa tai aika iso joukko henkilöitä. Ja sitten kun se eläkeikä nousee, niin se joukko saattaa niin kuin lisääntyä siitä huolimatta, että työkyvyttömyyden alkavuus sinänsä on alentunut. Ja siellä voi olla siis työkyvyttömyyttä, sairautta, työttömyyttä ja tämän tapaisia syitä. Ja se on sitten ETK-arvioiden mukaan on suurin piirtein niin, että kun se vanhuseläkeikä nousee yhdellä vuodella, niin sitten kuitenkin näiden syiden takia sitten siinä se, tavallaan se vaikutus siihen todelliseen eläkkeelle jääntiikään on vain noin puolet siitä niin kuin kokonaisvanhuseläkeiän noususta.
Mutta näissäkin tapauksissahan kuitenkin käy niin, että kun se kuviteltu työura, joka näissä esimerkiksi työkyvyttömyyseläkkeessä on, eli siis se niin sanottu tuleva aika, niin sehän pitenee tietenkin silloin, kun se ei sitä lasketa siihen 63, eikä vaan esimerkiksi 65 vuoteen, niin se nostaa eläketasoa nykyisestä, ja tämä on sosioekonomisesti ihan hyvä ominaisuus. Ja myös sitten näitä muilta poissaoloja, joilta niistä nyt ainakin jossakin tapauksessa kertyy myös lisäeläkettä. Eli tämä siis tarkoittaa, että myös työkyvyttömyyseläketapauksessa eläkkeet ovat parempia tämän uudistuksen seurauksena kuin ilman uudistusta. No sitten voi olla niin kuin muunlaisia pettymyksiä odotuksissa. Tästä on jonkin verran kuullut tästä osa-aikaeläkkeestä, että sehän korvataan osittaisella vanhuuseläkkeellä. No sitä voi sitten itse, että se on vähän mistä päästä katsoa, että onko se oikeudenmukaista vai ei. Että se nykyinen systeemi on sen tyyppinen, että siinä siis kaksi, eli työnantaja ja työntekijä, sopivat lisää vapaa-ajasta tälle työntekijälle. Ja sitten kun se rahoitetaan sitten tämän yleisen järjestelmän kautta, sen niin sanotun tasausmaksun kautta, niin siinä on kolmas osapuoli maksajana. Ja nyt tämä uudistuksessa, tämä ikään kuin kahden kauppa kolmannen maksettavaksi, niin se loppuu. Eli siis sitten se, joka sitä vapaa-aikaa tätä kautta enemmän ottaa, niin se maksaa sitten sen itse siinä muodossa, että se eläke on sitten niin kuin pienempi pysyvästi siltä osin, kun tätä mahdollisuutta on käyttänyt. No plussana on se, että se aika tiukka kontrolli, joka nykyisessä osa-aikaeläkkeessä on työajan ja palkan suhteen, niin se poistuu. No sitten on tämä, että miten palkitaan siitä, kun jatkaa sen alimman vanhuuseläkeen jälkeen töissä, niin eli siis tämä nykyinen kannustinkarttuma, se 4,5% karttuma, niin sehän korvattiin lykkäyskorotuksella. Keskiarvoina ne antaa ihan saman tuloksen. Ja on syytä muistuttaa sitä, että siis tämä kannustin jatkaa työntekoa vanhuuseläkeen täyttämisen jälkeen, niin se on edelleen olemassa. Aika paljon maailmalla liikkuu sellaista tietoa, että kun se 4,5 poistettiin, niin sen ikään kuin sen tilalle ei olisi tullut mitään. Ihan vastaava systeemi on tämä lykkäyskorotus. Mutta sen kohdentuminen on, minä sanoisin, että se on oikeudenmukaisempi kuin tämän kannustinkarttuman 4,5%. Että tällä nykysysteemillähän siinä on, se on edullinen sellaiselle, jolla on niin kuin lyhyt työura, aika vähän kertynyttä eläkettä suhteessa siihen palkkaan, mikä henkilöllä silloin on, niin tämä nykyinen systeemi ylikompensoi. No sen kääntöpuoli on tietysti, että päinvastaisessa tapauksessa, että jos se karttunut eläke on aika iso suhteessa nykyiseen palkkaan, niin silloinhan se alikompensoi. Ja tämä on niin kuin, tämä nyt valittu systeemi on tässä mielessä oikeudenmukaisempi, että sen eläkkeen lykkääminen kohdentuu, sitä saatava palkkio kohdentuu tarkemmin siihen nimenomaan siihen jo karttuneeseen eläkkeeseen. No sitten on tietenkin tämmöinen itsestäänselvyys, että kun eläkeikä nousee, niin kyllähän se sitä valinnanvapautta sen työnteon päättämisen suhteen kaventaa. No se on tietysti tällaisessa lakisääteisessä eläkejärjestelmässä, niin kyllä siinä on valinnanvapautta jo sillä kavennettu jo ylipäätään sillä, että siinä on eläkeikä, jonka jälkeen vasta sen eläkkeen saa nostettua. Ja tässä nyt tulee sitten siihen jonkin verran nousua. Tätä voi joku pitää tämmöisenä ekonomistien kielellä sanottuna niin kuin hyvinvointitappiona, mutta tähänkin tietysti sitten, jos sitä aikaisempaa lopettamisen mahdollisuutta pitää arvokkaana, niin siihen voi sitten varautua omin keinoin, eikä sen välttämättä tarvitse olla täällä lakisääteisen eläkkeen puolella, ja onhan siellä nyt tämä osittainen vanhuuseläke, jonka voi ottaa ennen sitä varsinaista eläkeikää, niin se myös tätä tilannetta helpottaa. Vielä sitten lopuksi näitä sukupolvivaikutuksista. Mehän on aika paljon näytetty sellaista kuvaa, missä katsotaan, että miten eri vuosikymmeninä tai eri vuosina syntyneillä käy sitten sen, tämän uudistuksen seurauksena, miten muuttuu se niin kuin elinaikaisten eläketulojen ja maksujen määrä. No tässä tämä sama asia on esitetty nyt sitten tämmöisen niin kuin reaalituoton avulla, että tässä on rinnastettu maksetut eläkemaksut ikään kuin sijoitukseen, ja sitten se, mitä kukin ikäluokka saa eläke-etuuksina, niin se on sitten sen sijoituksen tuotto. Ja tässä on nyt esimerkkinä 65 syntyneet, jotka on siinä niin kuin ehkä kaikkein tässä niin kuin elinkaaritulojen häviämismielessä on niin kuin siinä kaikkein syvimmässä montussa. Ja sitten 90 syntyneet, joilla sitten tämä uudistus parantaa elinkaaritulojen määrää, niin tässä on nyt sitten se, miten tämä uudistus muutti sitä tilannetta.
jos otetaan nyt siis kaikki, niin nykylaki antaa, nykylain mukaan jatkettaessa olisi tullut 65 syntyneillä noin 2,5% reaalituottoa, siihen tulee sitten noin vajaan 0,1% alennus, ja samantyyppinen asia tapahtuu sitten tuolla 90 syntyneillä, mutta toisinpäin. Eli nämä muutokset nykyiseen tilanteeseen nähden eivät todella ole mitenkään merkittävän suuria. Joo, hyvät kuulijat, jos palaisi siihen viime vuoden työeläkepäivien johtopäätökseen, niin niitä numerolukuja, ne ei ole tietysti olennaisesti muuttuneet, mutta voisi kyllä todeta, että työeläke mukautuu onnistuneesti olosuhteiden muutoksiin, ja nyt sitten jos katsoo vähän pitempää kartta, niin tämä 2017 eläkeuudistus on iso juttu, mutta se on myös jatkumoa sille, mitä aikaisemmin on tehty, kun on tähdätty siihen, että jos olosuhteet muuttuu, niin eläkejärjestelmän pitää myös muuttua kankeasti, mutta kuitenkin uusia olosuhteita vastaavaksi. Ja tätähän on tukenut kyllä se, että työeläkejärjestelmähän on erittäin laajasti ja vaikutusvaltaisia sidosryhmiä, joilla on ehkä jokaisella niin kuin oma näkökulmansa tähän systeemiin, mutta kun koko tämä sidosryhmien laaja kokonaisuus, se on tarkoittanut sitä, että tämä kehittäminen on, se on niin kuin, toisaalta se on määrätietoista, toisaalta se laaja sitoutuneessa tukee tätä kehittämistä, tasoittaa erilaisia riskejä ja myös parantaa niiden hallintaa. Ja sanoisin, että työeläkejärjestelmän tulevaisuuden näkymät ovat vakaat ja merkittäviä sellaisia paineita, jotka lähtivät siitä menokehityksestä uudistaa eläkejärjestelmää. Ja siis nimenomaan tarkoitan sitä, että minkälainen tämä etuusjärjestelmä nyt on, niin merkittäviä paineita minun mielestäni siellä ei ole näkyvissä ainakaan 20-30 vuoteen. Ja tähän perustan nyt siihen, että se ennustettu eläkemeno, niin se pysyy aika vakaana hyvin pitkälle, mutta siellä vuosisadan loppupuolella siinä alkaa tulla sellaista nousua, jota varmaan sitten aikanaan siinä 2040 laskeskellaan, että, ja nähdään, että onko se arvio, mikä nyt sitä noususta on tehty, niin onko se todellinen. Sen sijaan tällä rahoituspuolella siellä on sitten vähän enemmän ehkä ihmettelemistä kuin oli vielä vuosi sitten, että talousnäkymäthän eivät ole sitä viimevuotisesta parantuneet melkein päinvastoin. Ja tämä, jos yleiset talousnäkymät on huonot, niin se ei voi olla myöskään vaikuttamatta työeläkkeen rahoitusnäkymiin. Kiitoksia. Kiitos Jukka Rantala, ei karata minnekään, meitä tarvitaan lavalla ja sulle tarvitaan joku mikrofoni tässä vielä. Pysy vaikka tuossa sen aikaa. Oli hyvä oppitunti, kun varoitettiin, että huumoriakin tulee, että milloin kannattaa pysyä hereillä. Ja nyt tulee tämä opetusosio ja osoitit, että osaat palautettakin ottaa vastaan ja sitten vastata siihen, että kyllä toi hyvästä oppitunnista mun mielestäni kävi. Joo. Me voitaisiin katsoa, että onko tämä porukka, mitäs ne oppi tästä. Ja näin. Eli nyt olisi semmoinen aika, että me päästäisiin ensimmäistä kertaa äänestämään. Otat se Jukka tuon mikrofonin siitä. Eli ilman Jukka Rantalan esitystäkin varmaan täällä valikoituneella yleisöllä on ihan valmiita mielipiteitä siitä. Otetaan tämmöinen helppo, että ovatko eläkeuudistuksen seuraukset arvionne mukaan myönteisiä vai kielteisiä työeläkejärjestelmälle? Ja nyt tässä painopiste, että mitkä ovat seuraukset työeläkejärjestelmälle. Ja myönteisiä tai kielteisiä. Tämä on hyvin helppo. Nämä valintavaihtoehdot on helpot, koska ne ovat joko jompaakumpia tai vähän molempia, ja vähän molempiakin saa olla mieltä, silloin valitsee C:n. Mutta jos on niin kuin pikkuinen A, niin se tarkoittaa, että seuraukset työeläkejärjestelmälle ovat myönteisiä, pieni B, että ne ovat kielteisiä, ja C tarkoittanee sitten vaikka, että sekä että. Ja tosiaan viestiseinän kautta pääsette tuonne, tekstiviestien kautta pääsette myöskin vastaamaan. Se oli se numero. Nyt mä, tuollahan se näkyy, 12154, ja muistakaa, jos tekstiviestillä vastaatte, niin siihen tulee aina alkuun pienellä kirjaimella ETK-välilyönti ja vastaus. Näin, tässä kun odotellaan, niin tämä on vähän nyt yllätänyt jollain lailla. Meinasin tässä niin kuin odotellessa kysästä, että no mitä sinä olisit valinnut? No ilman muuta A. No ilman muuta A. Tuossa näkyykin ihan oikein reaaliaikaisena. Joo, täällä, katsopas Jukka tuonne noita palkkeja vähän. Siinä aika hyvin kirittää tuo C-palkki, eli että
sekä että ei täällä pelkästään olla sitä mieltä, että nämä on työeläkejärjestelmälle myönteisiä, mutta kyllä sillä aika hienosti, niin tuossa on sitten äänten määrä, että nyt ei tarkoita sitä, että 100% ylitty jo tuossa, kyllä. Kiinnitän huomiota, että se C-vastaus on 50-50, että jos siinä olisi esimerkiksi 90 vastaan 10, niin se vastaus voisi olla toisenlainen. Tätä se on tehdä töitä sitten viestinnän ihmisenä matemaatikon kanssa, että minusta se 50-50 oli sille vähän niin kuin hauska, mutta joillekin se on 50 ja 50. Ei voi mitään, näillä mennään. Joo. Hyvin näyttää nuo kapulet pysyvän kädessä. Nyt tuntuu siltä, että katseet ovat nousseet jo tänne taululle, eli aika monet ovat ehtineet, ja ei huolta, jos nyt ei tällä kertaa ihan ehtinyt, seuraavalla kerralla sitten. Ja tsadaa, me otetaankin se seuraava kerta tähän saman tien. Eli nyt saatte saman kysymyksen, saatte miettiä sitä, että ovatko eläkeuudistuksen seuraukset arvioinnin mukaan myönteisiä vai kielteisiä yksilölle, eli siis ihan sille kansalaiselle, vakuutetulle. Minkälaiset ovat seuraukset? Joko siellä joku ennätti äänestää? Tieskö joku jo etukäteen nämä, kun ne on valmiina, vai onko teillä noin nopeat näppäimet? Mä en nyt, Jukka, kysy sulta ollenkaan, kun sä oot sitä mieltä kuitenkin, että kaikki voittaa. Ei tässä tapauksessa. Tässä tapauksessa, ei. Niin. Niin ja tulihan tässä. Kuuntelin. Se 65 syntyneiden kuoppa osuu mulle niin lähelle, että mä ajattelin, että miten mä tältä kuopasta nyt nousen taas tuonne lavalle hymyilemään ja sanomaan, että hyvä on eläkeuudistus. Ei mä ihan henkilökohtaisesti on sitä mieltä, että ei tälläkään, tämänkään ikäisille huonosti mene. Aika hyvin on muuten niin kuin asiat tässä elämässä tai mahdollisuuksia ollut ja näin. Että talkoissa ollaan mukana vai mitä? Mutta, katoppas muuten, aika erilaiset on noi nyt, kun ajatellaan sitten tätä yksilöä, kansalaista. Aika erilaiset. Huomaat varmaan, että toi kielteisiä palkki tuossa johtaa. Siis tarkoitan johtaa sitä myönteisiä. Mitäs sä, Jukka, kommentoit tätä? Äänestysprosentti näyttäisi olevan sama kuin edellisessä, noin 15 paikkeilla. Joo, oi, toi on vanha kikka. Onko muita vastauksia? Älä kiemurtele. Tuo se yllättää. Se, tosin, siis se oli, no siinä on se 50-50 taas, että miten sitä nyt tulkitsee, mutta kyllä se hiukan yllättää. Mm. Joo. Ja tietysti on varmaan, että ketä joukkoa sinne niin kuin ajatellaan, että onko se siis niin kuin esimerkiksi tämä täällä oleva joukko itse vai sitten 60-luvulla syntyneet, 90-luvulla syntyneet. Mm. Se varmaan vaikuttaa vastaukseen. Mm. Niin varmaan vaikuttaa, mutta tässä on mielenkiintoista, että kuitenkin vastaajien joukko on sama. Että, ja täällä työeläkealla ihmisiä, että kuitenkin niin kuin näin vois karkeasti sanoa, että työeläkealalle on tämän työeläkealan mielestä työeläkealalle seuraukset ovat myönteisemmät kuin yksilölle. Niin ja näyttäisi olevan, että kyllä tässä äänestysprosentti on vähän korkeampi, mutta olisikohan niin, että opittu näitä välineitä käyttämään tässä välineitä. Se voi olla sitäkin ja ehkä se oli vähän tylsää, että no onkohan ne nyt minkälaiset ne seuraukset sille tälle työeläkejärjestelmälle, mutta tälle harjoitusmielessä niin, ihan hyvä. Voi olla kapinahenkiäkin, että edellisessä mentiin ikään kuin odotusten mukaan vastattiin, niin nyt ei. Nyt sitten ei. Hyvä. Se on tämmöinen tulos. Kiitos, Jukka.